Nyt puhutaan murrosiästä. Me tavataan lasten endokrinologi Matti Hero täällä uudessa lastensairaalassa. Murrosikä ja kasvuun liittyvät kysymykset on tosi yleisiä. Noin 2% lapsista murrosiän alkaminen viivästyy ja yhtä monella se alkaa yllättävän aikaisin. Pojilla yleisempää on murrosiän viivästyminen ja tytöillä taas sen ennenaikainen alkaminen. Mennään moikkaamaan Mattia ja kysymään näistä asioista. Moi Matti. Hei. Sulle on ilmeisesti murrosikään liittyvät asiat aika tuttuja. Joo, ne on semmoista tavallista aihepiiriä, mitä me käsitellään täällä lasten endokrinologian vastaanotolla uudessa lastensairaalassa. Hyvä juttu, nimittäin mulla olisi muutama kysymys. Lähdetään liikkeelle ihan siitä, että milloin murrosikä tavallisesti alkaa? Keskimääräinen ikä, jolloin tytöillä ensimmäiset murrosien merkit ilmaantuu, on noin 10-11-vuotiaana. Ja se tavanomainen vaihteluväli on 8-13-vuotiaana. Ja pojilla taas keskimäärin 11-12-vuotiaana ne aivan ensimmäiset havaittavat merkit ja sitten se poikien tavanomainen murrosien käynnistymisen vaihteluväli on sitten 9-14-vuotiaana. Jos murrosikä käynnistyy näitä ikärajoja aikaisemmin tai myöhemmin, niin tämä tilanne usein tunnistetaan sitten neuvola- ja kouluterveydenhuollossa. Ja sieltä perusterveydenhuollon tasolta sitten lähetetään alkuselvittelyjen jälkeen tarvittaessa myös meille tämän erikoissairaanhoitoon tutkittavaksi. Jos murrosikä viivästyy, niin mitä syitä siellä voi olla taustalla? Murrosiän viivästymiseen molemmilla sukupuolilla tyypillisin syy on tämmöinen, puhutaan idiopaattisesti, viivästyneestä murrosiästä. Eli tarkoittaa sitä, että mitään sairautta taustalta ei löydetä ja kyseessä on hyvänlaatuinen aikatauluun liittyvä tilanne ja murrosikä lopulta etenee ihan normaalisti. Näissä tilanteissa löydetään ensimmäisen asteen sukulainen, eli tyypillisesti vanhempi tai molemmat vanhemmat joskus, jolla on ollut vastaavalla tavalla myöhäinen murrosiän käynnistyminen. Näin havaitaan noin 2/3 poista ja tytöistä, joilla murrosikä alkaa viivästyneesti. Joskus me löydetään sieltä myös krooninen sairaus tai hormonivaje, joka selittää murrosiän viivästymistä. Sekä pituuskasvu että murrosikä on tämmöisiä energiaa kuluttavia prosesseja. Ja meidän elimistö toimii niin, että jos meillä on joku krooninen sairaus, joka häiritsee elimistön toimintaa merkittävästi, niin kasvu ja tyypillisesti murrosikä siirretään ikään kuin tuonnemmaksi ja murrosikä voi siinä tapauksessa viivästyä. Näitä me poissuljetaan erilaisilla perustutkimuksilla. Toki niiden riskejä kartoitetaan haastatellen, tutkien ja sitten tarvittaessa selvitellään laboratoriokokeilla. Joskus voi olla myös kyseessä hormonivaje, jonka riskejä me selvitellään myös erikoissairaanhoidon tutkimuksissa ja tehdään tarvittaessa tarkentavia tutkimuksia niidenkin osalta. Mutta viesti viivästyneestä murrosiasta on se, että aivan voittopuolisesti kyseessä on hyvänlaatuinen tilanne, jossa mitään vakavaa taustalta ei löydy. Mitä syitä voi olla taustalla sitten ennenaikaisesti alkaneessa murrosiässä? Viivästyneessä murrosiässä pojat on yliedustettuina. Eli se on yleisempää pojalla, että murrosikä alkaa vasta 14-vuoden jälkeen, kuin että tytöllä se alkaa vasta 13-vuoden jälkeen. Ja ennenaikaisessa murrosiässä taas toisinpäin. Se on yleisempää, selvästi yleisempää tytöillä. Ja me on havaittu myös omissa tutkimuksissamme muun muassa eroa myös tässä taustasyyden kirjossa sukupuolten välillä. Eli tytöillä varsinkin lievästi ennenaikainen murrosikä, joka käynnistyy vaikkapa 7-8-vuotiaana, me harvoin löydetään mitään vakavaa sieltä taustalta, vaan se on tämmöinen hyvänlaatuinen aikatauluasia useimmiten kyseessä. Silloinkin me katsotaan, että on tärkeää, että se arvioidaan ja tutkitaan lääkärin vastaanotolla ja tehdään tarvittavat tutkimukset sen murrosiän käynnistymisen ja etenemisen asteen ja taustasyyden osalta. Pojilla taas sitten, jos murrosikä käynnistyy ennen 9 ikävuotta, ja silloin me puhutaan tämmöisestä todellisesta murrosiän käynnistymisestä, eli että kivesten kasvu ja kivesten testosteronituotanto on käynnistynyt ennen 9 ikävuotta pojalla, niin silloin huomattavasti useammin me löydetään sieltä jotain, joku sairaus tai hormonaalinen ongelma taustalta, joka edellyttää jatkotutkimuksia ja tyypillisesti hoitoa. Jos nyt ollaan siinä tilanteessa, että se murrosikä on joko viivästynyt tai ennenaikaisesti alkanut siinä määrin, että tullaan tänne uuteen lastensairaalaan tapaamaan esimerkiksi sinua, niin Joo. Mitä täällä vastaanotolla tapahtuu? Tarviiko sitä jännittää?
Ei tarvitse. Eli siinä se on hyvin pitkälti tavanomainen lääkärin vastaanottokäynti, jossa selvitetään ensin haastatellen laajasti historiaa, josta me selvitetään perheen ja sukulaisten murrosien aikataulua ja kasvuaikataulua, selvitetään oireita, selvitetään monia asioita liittyen ihan raskausaikaan, syntymätilanteeseen ja varhaisvaiheisiin. Ja tämän kaiken haastattelun ja oireselvittelyn aiheena on se, että me koitetaan löytää sieltä sellaisia riskitekijöitä, jotka selittää sitä poikkeavaa murrosien ajatusta. Ja ne voimakkaasti vaikuttaa siihen, kuinka laajasti sitä asiaa pitää tutkia. Ja samalla myös selvitetään sitä, että kuinka paljon se tilanne kuormittaa sitä lasta tai nuorta. Koska meillä voi olla siihen jotain hoitoa ja turvallista hoitoa, jolla asiaa voidaan vaikuttaa. Ja sitten tehdään kliininen tarkastus, eli tehdään tavanomainen lääkärin tarkastus, joka sisältää myös sen murrosian asteen arvion ja tehdään tarkka kasvuanalyysi, eli katsotaan, että onko siinä pituuden ja painon kehityksessä sellaista, josta löytyisi jotain selitystä tai huomioitavaa siinä diagnostisessa prosessissa. Usein me tarvitaan vähän näytteitä, käytännössä verinäytteitä, jotka otetaan aamulla, jolla me voidaan selvittää poissulkea sairauksia, jotka vaikuttaa murrosien kehityksen ajoitukseen ja toisaalta selvittää, onko se murrosikä oikeasti käynnissä ja missä itse asiassa mennään. Meillä on mahdollisuudet ja välineet sen hyvin tarkkaan selvittämiseen. Murrosikään liittyy usein monenlaisia paineita ja lapsi tai nuori saattaa olla itsekin huolissaan siitä, jos kaverit kasvaa ohi ja tuntuu, että kehittyvät paljon nopeammin. Niin onko tosiaan näin, että jotenkin näitä asioita pystytään myös jouduttamaan, että ei olla ihan luontoäidin armoilla? Pystytään turvallisesti jouduttamaan murrosien ja kasvun kehitystä ja myös itse asiassa turvallisesti jarruttamaan, jos se siinä tilanteessa, kun se on aiheellista. Eli hoitoa on olemassa ja se on yksi viesti varmasti, että turvallista hoitoa on olemassa, niin kuin jos murrosikä on voimakkaasti ennenaikainen tai viivästynyt. Mitä terveisiä sulla olisi lopuksi vielä nuorelle tai vanhemmalle, jota kovasti pohdituttaa tällaiset murrosikään liittyvät asiat? No ensinnäkin varmasti se, että harvoin taustalla on vakavaa syytä, jos murrosien ajoitus poikkeaa näistä viiteikärajoista niin sanotusti. Ja meillä on hyvät välineet selvittää niitä ja hoitaa niitä. Eli huoli on yleensä turhaa ja meidän palvelujärjestelmässä pystytään kyllä mun mielestä hyvin tunnistamaan ne tilanteet, joissa jatkotutkimukset on aiheellisia ja meillä on hyvät edellytykset tehdä tarkkoja tutkimuksia niistä. Ja toinen viesti varmaan on sitten se, että meillä on yleensä apua tilanteeseen, eli jos on selvästi ennenaikainen tai viiveinen murrosien ajoitus ja lapsi tai nuori kuormittuu tilanteesta, niin meillä on yleensä myös hoito, jolla me voidaan turvallisesti sitten tätä tilannetta ja siihen vaikuttaa. Hieno kuulla. Hei, kiitos oikein paljon tästä ja mukavaa työpäivän jatkoa. Kiitos.